Sitten jos vöiden vaihto ja kartturin penkkiä vähän lasketaan alemmaksi tuolta yhdet reijät ja laitetaan nuo vyöt oikein tommoset oikeat lenkit sinne, kun ne on nyt tuolla penkin raudassa vaan kierretty sinne, niin pistetään nämä sinne oikeaoppisesti. Joo, ei muuta kuin ruuvataan penkit tuosta irti. Joo, eli nämä niin sanotut munavyöt, niin ne on täällä näin, niin laitetaan tänne oikein lenkeillä nämä tänne kiinni, niin on sitten parempi. Ja tuossa kuskin puolella muutenkin meinasi tuo pituus vähän loppua, niin sillä saa vähän sitä pituutta siihen lisää, kun ne ei kierrä tuota putkea. Semmosta. Sitten hitsaillaan nuo kiinni tuohon noin. Joo, semmonen siitä nyt tuli. Tämän näköinen on. Näin, nyt saadaan vyöt sinne hyvin kiinni. Mitään pitää vielä maalata tuo ja laitella sitten kiinni ja vyöt ja penkit sinne. Asiasta toiseen, niin siinä pari viikon päästä menisi auto teipparille, niin siinä on vielä mainostilaa hyvin niin pienelläkin summalla
pääsee mukaan, niin pistä kommenttia tai jotain yhteyttä, jos haluat siihen mainoksia, niin katsotaan joku sopiva summa tai yhteistyö.